Tervetuloa YouTube-kanavalleni. Minä olen Virpi Finish to Goalta. Ihan aluksi todella iso kiitos kaikille niille, jotka vastasivat kyselyyni, mikä olisi tämän YouTube-videon seuraava aihe. Ja te valitsitte aiheeksi kieliopin, ja siksi päätin tehdä nyt tästä videosta nimenomaan kielioppipainotteisen. Mikäli olet innostunut suomen kielen opiskelusta, niin kannattaa tietysti seurata minun YouTube-kanavaani ja aktivoida kello, että saat joka tapauksessa aina ajoissa tietää, milloin on uusi video taas tulossa. Ja seuraavaksi vielä sen verran, eli jos haluat tästä luennosta myöskin PDF:n, sen löydät tämän videon alapuolelta. Myöskin linkit onnikursseille. Eli onnikurssit ovat minun suomen kielen opiskelukursseja, ja siellä voit aloittaa suomen kielen aivan alusta tasolla A1. Opit myöskin ääntämisen, kirjaimet ja tietysti paljon käytännön asioita sekä myöskin ihan päivittäisiä asioita, mitä tarvitset arjessasi, osaat kertoa perheestäsi ja tietysti osaat ensimmäiset sanastot ja lauseet myöskin työelämästä. Katso sitä vähän tarkemmin ja linkin löydät todellakin tämän videon alapuolelta. Ja mikäli olet jo opiskellut jonkin aikaa suomen kieltä, niin silloin sinulle tietysti sopii mun A2-kurssi tai jopa B1, jos olet jo edistynyt opiskelija ja tähtäät jopa YKI-kokeeseen. Kurssit on kaikki rakennettu sillä lailla, että pystyt jatkamaan aina tasolta kohti B1 ja YKI-koetta. Hyvä. Mikäli sinulla on kysyttävää, niin muistathan kommentoida ja muutenkin jättää kommentteja tästä videosta ja ajatuksiasi, niin päästään sitten vähän vaihtamaan myöskin mielipiteitä ja ajatuksia. Mutta iso kiitos kaikille seuraajille, että olette täällä ja olette kommentoineet ja katsoneet myöskin minun muitakin videoita. Mutta eiköhän aloiteta ja ei muuta kuin sisulla eteenpäin. Tällä videolla me puhumme KPT-astevaihtelusta. Ja sitä me tarvitsemme jo hyvin varhaisessa vaiheessa, kun lähdemme puhumaan suomen kieltä ja ylipäätään muodostamaan lauseita. On tärkeää tietää, kuinka erilaiset substantiivit tai verbit ja niiden muodot vaihtuvat, kun niihin lisätään erilaisia sijamuotoja. Tänään me käymme näitä useita läpi, mutta nimenomaan käymme nominatiiveista useita muotoja ja eri astevaihteluita läpi. Lopussa myös mulla on teille harjoitus, jonka voitte tehdä, ja vastaukset löytyy tietysti tämän videon alapuolelta. Hyvä. KPT-vaihtelu, eli myös konsonanttivaihtelu, tai voit myös sanoa KPT-astevaihtelu. Ehkä olet jo kuullut jonkun näistä nimistä, mutta kaikki käyvät yhtä hyvin. Katsotaan ihan ensimmäiseksi, mitä tapahtuu, kun lähdetään liikkeelle. Mikäli sanassa on 2 koota ja siihen lisätään erilaisia sijamuotoja, niin 2 koosta
tulee useimmissa sijamuodoissa 1K. PP on vähän samanlainen, ja kun lähdetään liikkeelle ja laitetaan niitä sijamuotojen päätteitä, niin siitä tulee sitten 1P, eli 1P putoaa pois. Näistä mulla on kaikista kyllä teille vielä esimerkkejä. Me katsotaan hetken kuluttua niitä tarkemmin. Ja sitten tässä on vielä T, ja tässäkin tapauksessa 2 T:stä tulee 1 T. Eli KK, K, PP, P, TT, T, KPT. Otetaan ihan ensimmäiseksi tämä K ja K kirjain ja katsotaan, mitä tapahtuu, kun meillä on sana apteekki. Apteekki. Sanassa apteekki perusmuodossa sinulla on 2 K:ta. Apteekki. Mutta kun lähdet taivuttamaan sitä eri sijamuodoissa, niin useimmissa sijamuodoissa toinen K häviää. Eli sä huomaat, meillä on tässä apteekki, mutta kun me otetaan siihen SSA-pääte, niin toinen K häviää. Eli me saamme sanan apteekissa, at the pharmacy. Apteekissa. Seuraava sana tai kirjaimet on PP ja P. Meillä on tässä esimerkki sanana kuppi, a cup. Kuppi sanassa on nominatiivissa 2 P:tä, mutta kun me lähdemme muodostamaan eri sijamuotoja, niin toinen P häviää. Eli meillä on kuppi, mutta jos meillä on monikkomuoto, me lisäämme T:n ja toinen P häviää. Kupit. Kuppi on nominatiivin yksikkömuoto ja kupit nominatiivin monikkomuoto. Kiva. Miltä tuntuu? Kannattaa ottaa ehkä vähän paperia ja kynää ja kirjoittaa tiettyjä asioita muistiin, niin ei unohdu, taikka sitten myöskin voit kirjoittaa, jos sulla on vaikka tabletti tai läppäri vieressä, niin laittaa sinne muistiin näitä asioita. Ja toki sä voit sitten myöskin ladata PDF:n tästä esityksestä. Hyvä. Mutta otetaan tämä seuraava sana ja seuraavat kirjaimet. Otetaan TT ja 2 T:stä muodostuu sitten 1 T. Eli meillä on sitten tässä sana tentti. Tärkeä sana tentti, exam. Ja sanassa tentti sinulla on 2 T:tä, mutta kun sä lisäät sinne N-päätteen, tämä on nimenomaan genetiivipääte, niin tässäkin tapahtuu sillä lailla, että toinen T poistuu tai häviää. Ja sulla on sitten sana tentin. Tentti, tentin. Tässä meillä on vielä vähän tämmöinen kertaus tuosta äskeisestä, mitä me opimme. Sä voit jo harjoitella nyt ja peittää tämän toisen puolen sanat ja miettiä, osaatko sä jo sanoa ehkä ne KPT-vaihtelut, jos me lisätään näihin perusmuotoihin, sanojen perusmuotoihin kirjain N, niin mitä tapahtuu? Muistatkohan sä siitä? Sä voit sillä lailla yrittää myöskin harjoitella jo tässä vaiheessa. Tai jos haluat katsoa tämän videon useamman kerran, niin kannattaa yrittää aina välillä myös harjoitella.
Eli meillä on tämä sana takki, ja jos me lisäämme siihen sanaan takki n, eli sijamuodon, genitiivin, niin silloinhan me saamme takkisanasta takin. Takin. Takki, takin. Ja seuraava sana on lamppu. Ja kun me lisäämme sanan lamppu n-kirjaimen perään, eli otamme siinä taas sijamuodon, niin yhden p-kirjaimen pitää mennä pois. Lampun. Lampun. Lamppu, lampun. Sitten meillä on vielä tässä Matti. Matti on suomalainen miehen nimi ja myöskin miestä nimet taipuvat. Tässä tapauksessa Matti-sanassa on 2 t-tä ja kun me sanomme tai otamme tuon n-kirjaimen siihen, niin silloin toinen t jää pois ja me saamme sanan Matin. Hyvä. Miten sun harjoitus meni? Me jatkamme tästä ja pelkästään nyt tämä, mitä me katsoimme äsken, ei ole kaikki, vaan tähän tosiaan tulee useampia tämmöisiä kirjainyhdistelmiä. Ja mä oon laittanut punaisella kaikki vahvat muodot ja vihreällä sitten kaikki nämä heikommat asteet tai muodot. Hyvä. Eli meillä on nyt sana mäki, hill. Mäki, eli siinä tapauksessa, kun me lisäämme siihen n-päätteen tai jonkun muun sijamuodon, niin useimmissa sijamuodoissa sitten tämä k häviää kokonaan. Eli me saamme sanan mäen. Mutta kuinka tämä sitten loppujen lopuksi muodostetaan, niin siitä puhutaan vähän myöhemmin. Mutta tärkeää on, että huomioit, että kun lähdetään muodostamaan sijamuotoja, niin k-kirjain putoaa pois. Seuraava sana on kylpy. Ja huomaat kai täällä jo tästä pienestä niin kuin tämmöisestä muistiosta, niin P:stä tulee V, eli sitten kun me lisäämme sen sijamuotopäätteen, niin me saamme sanan kylvyn. Eli kylpy nominatiivissa ja sitten genetiivimuoto kylvyn. Viimeinen sana myöskin tosi tärkeä sana, äiti. Ja äiti, huomaat myöskin täällä T:stä tulee D, TD, eli äiti, ja sitten lisäämme tai muodostamme sitten genetiivin, niin tämä T muuttuu D:ksi. Äidin. Ja tästä me taas jatkamme. Vielä tulee kirjainyhdistelmiä, missä tapahtuu muutos. Eli otetaan sitten seuraavat 3. Eli meillä on NK, joka sitten on vahva muoto tai vahva aste, ja sitten todellakin NG, joka on sitten heikko aste. MP muuttuu MM-mäksi, ja sitten meillä on vielä LT, joka muuttuu LL:ksi. NK, NG, MP, MM, LT, LL. Tästä sä voit myöskin tehdä aivan hyvin harjoituksen katsomalla vain tuota vasenta puolta ja sitten miettimällä, mikä se voisi olla tuolla oikealla puolella, kun me lisäämme sen genetiivin n-päätteen tähän nominatiiviin. Sänky, eli meillä on tuo NK tässä, ja sitten kun me lisäämme siihen sen n-kirjaimen, niin se NK muuttuu NG:ksi, eli meillä on sängyn, sänky, sängyn. Seuraava on sitten kampa, ja MP:stä
muodostuu mm, kun me lisäämme ton n-päätteen. Eli kampa, sitten siitä tulee kamman, kamman. Ilta, eli lt muuttuu lläksi. Ilta, illan. Hienoa. Ja vaihdetaanpas välillä tuota sijamuodon päätettä ja otetaan ssa. Ja se on tietysti missä, esimerkiksi missä, ssa tai ssä. Ja tässähän sitten ratkaisee se vokaaliharmonia, tuleeko ssa vai ssä. Seuraavat kirjaimet, yhdistelmät, mitkä meillä tässä on nt, ja ntstä tulee nn, ja rt, siitä tulee rr. Älä pelästy, jos et heti osaat tuota suomalaista r, koska jokaisessa kielessä se on hiukan erilainen, mutta sitä voi harjoitella. Se on tämmöinen pörinä r. r. Okei. Meillä on seuraava sana Irlanti, eli Irlanti, ja jos me sanomme missä, niin siitä nt kirjainyhdistelmästä muodostuu nn. Ja me lisäämme sen sijamuotopäätteen ssaan, niin me saamme sitten tämän sanan Irlannissa, in Ireland. Irlannissa, Irlanti, Irlannissa. Sitten meillä on sana parta, ja meillä on kirjainyhdistelmä rt, mutta nyt kun me otamme siihen sen ssa-päätteen, niin siitä rtstä tulee rr. Parrassa, Irlannissa ja parrassa. Hyvä. Ja otetaanpas tästä vielä pari sanaa, nk ja mitä tapahtuu sitten tässä kk:lle. Muistatko sitä? Tätä sä voit hyvin harjoitella esimerkiksi nyt peittämällä tuon oikean puolen. Ja tietysti Helsinki on hyvin tärkeä sana. Ja jos sanot missä, niin todellakin siitä nk:sta tulee ng. Helsingissä. Helsingissä. Sitten meillä on Amerikka, ja kun me sanomme missä, niin Amerikka-sanasta tulee sitten Amerikassa, eli yksi K on tippunut pois, ja lopussa on sitten se sijamuodon pääte. Tässä tapauksessa ssa. Joskus opiskelijat kysyvät ja ovat ihmeissään, mutta eikö sanassa makkara ole 2 k:ta ja miksi se ei tipu pois? Samoin myöskin sana huppari, siinä meillä on myöskin 2 p:tä, taikka sana hattara, myöskin 2 t:tä. Mutta huomaatko, että meillä on nyt tässä monitaavuinen sana, ja toi KK, PP ja TT on sanan keskellä sanaa, niin silloin sinulla ei ole KPT-vaihtelua. Eli jos nämä KK, PP tai TT on sanan keskellä, niin silloin ei tule KPT-vaihtelua. Eli meillä on tässä monikkomuoto makkarat, hupparit, hattarat. Samoin kun meillä on tiettyjä kirjainyhdistelmiä, esimerkiksi H, K, S, K, S, T tai T, K. Esimerkkisanana
mulla on tässä HK:ssa niin rahka. Ja kun mä muodostan siitä monikon, niin mä lisään tietysti T-päätteen, mutta HK-kirjaimille ei tapahdu mitään. Eli sulla on rahkat. Rahka, rahkat. SK, meillä on tasku. Ja kun me otamme monikkomuodon ja lisäämme teen, niin me saamme sanan taskut ja SK pysyy. ST, posti ja muodostetaan siitä myös monikko, niin ST pysyy ja me saamme monikkomuodon postit. Ja viimeinen sana on sitten tämä kirjainyhdistelmä TK, matka. Ja kun me muodostamme monikon siitä, niin TK-yhdistelmä pysyy ja ainoastaan sitten lisäät siihen tuon monikon, nominatiivin monikon päätteen teen, eli matkat. Erinomaista. Ja lisää vielä tämmöisiä sanoja, joissa ei ole KPT-vaihtelua. Jos sanan lopussa on 2 vokaalia, niin kuin keittiö, meillä on I ja Ö, kummatkin ovat vokaaleja, niin silloin ei tule KPT-vaihtelua. Keittiö, monikko, keittiöt, vapaa, vapaat. Eli meillä on 2 aata tässä lopussa, 2 vokaalia. Ja viimeinen sana on sitten ia, eli lattia, ja monikkomuoto lattiat. Eli huom, 2 vokaalia sanan lopussa, silloin ei tule KPT-vaihtelua. No niin, nyt sä pääset harjoittelemaan. Ja tässä harjoituksessa sulle on annettu sanat, ja niistä sanoista sun pitäisi muodostaa sitten käyttäen KPT-vaihtelua oikea muoto. Eli laukku plus SSA, Heikki plus LLÄ, loppu plus SSA, kauppa plus T, pöytä plus LLÄ, ruoka plus SSA, leipä plus T. Tee ihan rauhassa tämä harjoitus ja voit palata tietysti myöskin tämän videon alkuun ja katsoa sen uudestaan. Ja jos osaat jo joitakin suomalaisia sanoja, substantiiveja, nominatiivimuotoja, niin yritä harjoitella tätä KPT-astevaihtelua myöskin niiden sanojen kanssa. Ja jos olet jo edennyt suomen kielen opiskeluissa, niin yritä muodostaa erilaisia lauseita, jotka sä tarvitset sun ihan päivittäisessä keskusteluissa kotona, ystävien kanssa, töissä. Eli käytä aktiivisesti sanastoa, jonka jo osaat. Sillä on hirveän tärkeää tai todella tärkeää aloittaa puhumaan ihan alusta alkaen. Eli ei kannata jännittää sitä puhumista, vaan aivan rohkeasti yrittää jo käyttää sitä osattua kieltä, koska sen kautta sun itsevarmuus ihan varmasti kasvaa ja tulee niitä onnistumisen hetkiä paljon enemmän. Musta olisi tosi kiva, jos kirjoittaisit myöskin kommentteihin, miltä
tämä harjoitus tuntui, oliko se vaikea, oliko se helppo, ja miten tämä video on auttanut sinua nyt tässä KPT-astevaihtelun ymmärtämisessä. Ja mikäli haluat tietysti jatkaa opiskelua vielä eteenpäin, niin muistathan, että tuolla tämän videon alapuolella on linkki, jonka kautta pääset Onnikursseille. Onnikurssit sä voit aloittaa ihan milloin vain, koska nämä ovat myöskin itseopiskelukursseja, eli voit todella hyvin myöskin yhdistää tämän oman aikataulun sun oman opiskelutahdin mukaan. Lisäksi meillä on Onnikursseilla myöskin tämmöisiä opiskelija-aikatauluja, eli voit myöskin niistä ottaa itsellesi tukea ja katsoa, sopisiko joku näistä aikatauluista myöskin sinulle. Tietysti on ihan ok, jos sinulla on oma systeemi, miten haluat opiskeluissa edetä. Onnikursseilla on myöskin omat ryhmänsä, opiskelijaryhmänsä, joissa sitten käydään keskusteluja, tutustutaan toisiinsa. Ja tietysti minä tuen teidän suomen kielen opiskelumatkaa koko ajan. Eli olen läsnä, voit kirjoittaa mulle ihan milloin vain, kysyä mikä painaa mieltä, mitä et ymmärrä. Ja todellakin ei mitään muuta kuin jatketaan, ja mulla on vielä pieni lista teille tuossa videon lopussa, mikä kannattaa kyllä katsoa. Niin siinä on tämmöinen yhteenveto näistä kirjainyhdistelmistä. No niin, ja niin kuin lupasin, niin todellakin tässä tämä yhteenveto. Eli mä käyn nämä kirjaimet vielä läpi. Eli KK, siitä tulee K, PP, muuttuu P:ksi, TT, muuttuu T:ksi, K putoaa pois, P muuttuu V:ksi, T muuttuu D:ksi, NK muuttuu NG:ksi, MP muuttuu MM:ksi, LT muuttuu LL:ksi, NT muuttuu NN:ksi, RT muuttuu RR:ksi, LKE muuttuu LJE:ksi. Tätä viimeistä me emme käyneet tässä videossa vielä läpi, siitä ehkä sitten joskus myöhemmin vielä lisää, mutta muista, aina kannattaa kysyä ja pysyä motivoituneena ja etsiä myöskin toisia opiskelijoita, jotka ovat suomen kielen parissa. Hyvä, kiitos sulle ja nähdään, ja muistathan aktivoida myöskin kellon, ja tietysti olisi ihana, jos lähtisit myöskin seuraamaan videoitani. No niin, ja nyt saatiin myöskin tämä KPT-asia puhuttua kertaalleen läpi, ja oli aivan ihanaa, että jaksoit katsoa myöskin tämän videon tänne loppuun asti, ja toivon mukaan olet oppinut hyvin ja myöskin opit paljon lisää, ja todellakin oli aivan upeaa, että olit seuranani täällä. Ja muistathan sitten myöskin kertoa kavereillesi, jotka opiskelevat suomea tai ovat suomen kielestä kiinnostuneita, että täältä kanavaltani löytyy ilmaista materiaalia suomen kielen opiskeluun. Minä olen Virpi Finnish2Golta ja sinun opettajasi. Hyvä, nähdään seuraavan kerran. Moi!